Mulla tuli, joo, joku koreafanki. Safeguard Dead NPC. Eli... Hyvä. Pitäisikö toi nimi? Pitäis. Me ollaan kivoja pelaajia. Jep. Varo. Mistä tuo hälyttää? Tuolla on joku rare. Suoraan Nordissa päin jo. Tuo ainakin mulla näkyy tuo Korefangin merkki. Niin se on näillä alueilla pyörii. Joo. Niin se sanoo, että ne arv. Niin. Okei. Mennään tää. Älä sitten säikähä. Onneksi ei ollut hirveän isolla tuo. Kyllähän mulla sykee noin se joka kerta kun tuo rupeaa On tuo kyllä vähän semmonen... piip. Joku aivan herätyskello. Niin, tai joku lääkärilaite, että vittu nyt on sydän pysähtynyt. Eikö sulla oo tätä susien sydäntä? Mutta mikä toi ihan sama, et... Eikö mun lost? Share. Blaster is already on that quest. Mitä? On näköjään. Se vaan ainakin bugit. Discover work hair. Wild hair. Hertz. Mulla on 3/6. Joo, Se jotenkin bugit. vissiin. Kun se ei näytä mulla edes tehtävä iteminä noita Tuolla Discover. on kukka tuolla vasen. No, kaksikin kukkaa, mutta sillä on vihuja. To the gates of hell. Resist. Kun sitä luutata uudestaan nuo karhut, jos niille jää niitä sydän. No sillehän jäi. Failed. Ja nyt tuo kävelee päälle. Mä voin akrata sen nimen vaan otteen.